In the year 2000XDX. Nyt voin tehdä kunnon lukemasta. A vicious army of robots is bent. En kerro lukee niitä. No jota, and behind this destruction is. Tämä on vent pressure and destroy bla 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 ja taas semmoista. Behind it is Proto Man? Mega Manin veli? Hei kaikki, Samppa Sykymät tässä. Ja pelin nimi on Mega Man Vitonen. Proto Man on nyt sit näköjään päättynyt ruveta vähän perseilemään. Mikäs se? Sehän auttoi meitä vielä Mega Man 4. Mikä sille nyt tuli? Mega Man Vitosessa on tämmönen, kun otat osumaan, niin se joudut lataamaan ton Megabusterin uudestaan. On semmonen pieni ongelma. Ja en sanonutkaan nyt, me lähdettiin aloittaa Stone Manista. Ihan vaan muuten vaan. Kun me on aloittanut milloin missäkin, että joskus aloitin Gyro Manista ja joskus milloin mistäkin. No perkele. Ja tuohon kun ampuu tuohon seinään, niin aukee tämmönen piilomesta ja tuolla on kirja G. Joka kentässä on yksi kirja, niin niinku siin tavata Mega Man V, eli Mega Man 5. Ja ne kaikki kirjaimet kun kerää, niin saatte jotain kivaa. Ja se jotain kivaa on beat. Oho, tuo on toki live. Heti tälle ensi kättelyyn. No, mikä siinä? Kyllähän me otan mielellään vastaan tommosetkin lahjukset. Sitten ei muuta kuin eteenpäin. Vittu. Toinen laippi! Vau! Vittu. Ja nää kypärätyypit näkee muuttuu tommos... Niin tässä kentässä ainakin räjähtää tommoset pienet ja ne rupee pomppimaan miten sattuu. Ah, kiitti, se on toki life. Ja tässä Mega Man Rush on vähän toimii eri tavalla. Siis se ponnottaa kyllä ylös, mutta se kun hyppäät sen päälle, se pompahtaa itse mukaan. Se on sit sen kyydistä voi vielä hypätä sinne sitten niin. Kuten huomasitte, kun hyppäsin siitä sen kyydistä silleen vielä. Ei perkele! Oli vähän huono idea tehdä hypätä tuo, koska ne nää kun tulee tuo. No. Selvittiin kuitenkin suuremmalta vahingolta ja tuholta. Tuollakin olisi laajempi. Täällä on vähän tämmösiä piilotettuja reittejä tälleen. Tossa jos pitää käyttää rushia. Kuten näette, niin nyt on jo vittu 5 laajempia. Tässä tarkkoja olla niin 6, koska se nollakin toimii laajempina. Tässä aloitetaan 3 laajempina. Mut me on saanut sen tolleen aina. Ja E-tankki olisi tuo. Noin. Sitten täytyy mennä vähän taaksepäin, että ne ilmestyy uudestaan nuo laatat. Noin. Eri, mitäs kivaa siulla on? En huoli tuota. Kyllä se näkee toimii tässä Mega Man vitosikin tolle. No otetaan sit tuo life. No nyt noita lifeja on. Ei pitäisi olla niistä ainakaan ihan äkkiä pulaa.
Noi pikku kypärätyyppeihin. Mitä ne on? Mettauri, metuule vai mitä lienittä? Kuten edelleen, niin minulla on ihan sama miksikä niitä kututaan. Minulla on ne omat kuttumanimet niille. Mut mihin meinaa olla vähän vaikea osua? Ainakin tuolla normi ammuksella tuosta megapasterilla, siihen tarvii kyllä melkein sen. Se kun tekee ton korkean hypyn, se murenee tolleen kivikasak, mutta niin silloin kun se tekee sen, niin siihen ei teho mikään. Sit kun se tulee takas kasaan, niin sit siihen teho, mutta se vaan hyppii tolleen. Ja jos se vaikka satut seison maan päällä, kun se tekee tolleen, se ei jähmetä. Mut se sit ampuu tommosen kivisysteemin välillä, et sitä sit kannattaa vielä varoa. Oi vitti. Ei oo mitenkään pahaa vastustaja tääkään. Vaikka nyt otinkin aika paljon osumaan, mutta ja tossakin heti passwordi. Nyt mennään vaikka Starmanin kenttään. Muistaaks se Starman oli se, kenestä niin suositellaan aloittavan. Mutta meikäläinen vanha tuttu tapa, niin meikäläinen on niinku niin on useimmiten löytynyt pari semmos, kenestä me aloitan ne. Niin. Kun me pystyn päihittämään. Pystykään hetkinen, me muistaakseni päihittänyt kaikki. Taas on toi yhden laipin. Me muistaakseni päihittänyt tässä kaikki ilman heikkouksi. Kaikki noin eli. Oi vittu. Wavemanin kentässä muistaakseni oli vähän ärsyttävin se kirjaimen hankkiminen. Et siin fuck saa olla sit vähän varovainen. Ja tossakin niin jos on vähän epävarmaton piikkikohankaan missä on se kirja, niin antaa sieltä tulla yhden tommosen astronauttikypärätyypin, jotta ottaa osumaan siitä ja sitten käyttää sitä niin hetkellissä niinku life. Niin hetkellistä niin kuolemattomuusefektiä niin tota hyväksi. Mulla on jo 8 lifea. Tähän on hyvin antelijalla päällä. Tää on tää niinku. Onks tää aina ollu näin antelijalla? Ihan vitusti on nyt tullu noit lifea. Wow, hello! Tähän on vaan ihan vaan muutama näin tyyppejä. Hoplaa, oi perkele, sieltä hyökkäs tommoi. Onneksi ei osunut minua. Sit täällä on joku tämmönen ihme kapistus, mikä heittelee yli jotain lumipalloa. Wow! Ja nyt olemmekin jo Starmanin luona, että niin tää on aika lyhyt kenttä näköjään tääkin. Tuo kun tekee ton, niin se et pysty ampuu sitä päin. Mutta se ampuu sen jossain vaiheessa siltä päin. Joskus se tekee just tolleen, niin hyppää matala hyppy ja ampuu sen. Joskus se hyppää korkea hyppy ja ampuu sen. Vähän väistätte sitä, niin kauan kun se vaan kököttää tolleen, niin, ja se on ilman sitä, niin ammutte vaan. Pystytte lataamaan hyvin tota megapasteria siihen tilanteeseen. Niin kun vaan veette liukkailu tosta alta ja tarvittaessa jos näyttää siltä, niin hyppäät. Niin just on niin tähti suojajutun yli voi hyppäätä just. No nyt me vähän myöhästin tos, mutta ja nyt tää ei suostunut hyppäämään. Anyway. No,
No se oli sillä selvä, ei toi sen suurempi ongelma. Ei kuitenkin helpolla se menee. Super Arrow. Ja siinä taas passwordi. Mennään seuraavaksi vaikka Gyromanin kenttään. Issi. Toinen kerros. Vaikka ne on tolle pallomurs, no mitkä leijäli tossa äsken, niin niitä pystyy ampumaan, niin osu helpommin silloin, kun ne on tolle silmät auki. Sitten niin näkyy ne silmät, mutta silloinkin ne niin kuin lähtee tulee siltä kohti. Tosin tuo ladattu megapasterammus, niin se on niin iso, että nekin sen helpot pitäisi osua. Taas! Kylläpäs tää on antelias päällä noitten laitteen kanssa. Hertti lellisentä, mulla on jo täydet nuo. Kylläpäs tää on siis todellakin antelias päällä noitten laitteen kanssa. Ja noita pikkumunia, niin... No sielläkin oli... Fuck. Joo, mulla on nyt täyden, niin turhaa otin sen, mutta tota niin... Kävipä nyt hakemassa. Ei perkele. Ja sit me... Noin. Musta ois ollut nimittäin vaan harmia sitten, jos me olisin lähtenyt noittenkaan leijelmään tohon. Oi. Tai sit jos ne on vaan sattu olemaan sopiva korkeudella, niin sen kuva ampuu megapasterilla, jos vaan osuu. Niinku silleen seisaltaan osuu. Taas life! Miten tää on näin antelia päänuutenkaan? Siis sä on jo ihan naurettava. Oh, hello. Ja sit täällä on tällaisia. Tiputtautuu tolleen ja yrittää vähän häiriköjä, mutta... Oi hitto! Normaalisti on kyllä yleensä kerännyt hypätä tossa, mutta nyt jostain kumman syystä ei onnistunut. No, mutta minä sain sen kirjaimen. Oho, nyt se meni huttiin. No, joka tapauksessa mulla on nyt se kirjain ja tota, no menetin siinä yhteydessä yhden laitin, mut ei haittaa. Aaaaah! Miks me tein noin? Vittu, se kävi vähän lähellä. Miten noin nyt meinas olla niinku jotenkin suur ongelma? Nyt sit et hyppää. Et hyppää! Vittu. Mitä? Miks tuo nyt? Ei tuo ennen ollu noin iso ongelma. Ehkä ihan vaan vaan, että tää peli antaa meillä nyt lifeä, mutta tuntuu olevan näköjään niin paljon vaikeuksia mun tässä. Taas antaa. Joo! Riitäs mit, älä nyt stressaa turhaa, otat tosta yks lifeä, kyllä siihen vielä pääset tässä. Miltä jää oikeesti mietit, että miksi tää on oikeesti noin antelija päällä noitten lifeen kanssa? Mut
Jaa! Kuten sanoin! Siis todella anteliaa. Nyt mulla on taas ne... Eiku, ei, kun mulla on 8. Kuulit me 3 kertaa tossa kohta. 2 kertaa jo siinä hissijutuissa ja sitten yhden kerran miettii, kun me oltiin... Niin oli joo. No. Ei se mitään. Terve. Ai se aloittaa tolla. Yleensä se lähtee saman tien tonne ilmoihin, just tolle. Ampuu ton. Sit se tiputtautuu siihen kohtaan, missä se oli. Mut sitten kun ni... Teette vaan liukkari, niin se menee ohi sit helposti. Tai tippuu ohi. Niin. Ja hommaa helpottaa huomattavasti se, kun mikä minulla äsken kävi, me ammuin väärään suuntaan, että niin ammutte vaan suoraan sitä päin, niin silleen se toimii paljon parhaiten. Noin. Se ei tehnyt minkäännäköistä vahinkoa minulle. Et se ei tosiaan ole mikään vaikea. Gyro attack and rush check. All right. No, sain senkin jo nyt. Ja pasmo, no... Varmaan kerkeen yhden kentän vielä ostaa tässä. Otetaan vaikka charge, man. Minulla on tän heikkous, mutta tota niin... Viimeks kun me pelasin tätä, tota, niin me en oo osua niinku sillä mitenkään. No perik, no... Pieni hetki, me tuun ihan kohta takas. No niin, ja sit jatketaan. Minun piti käydä hakea laastari mun sorme. Onnistuin viiltä mun sormen tossa, kun niin... Kun avasin ton tölkin, niin tota... Kun se ei lähtenyt se osio, se... Kun niin menet sen avaajalla, niin tota niin... Se ei auennut silleen, miten sen piti, niin tota... Minun piti tökkää tässä sormen auki, niin me sitten... Pyörätin sen silleen kunnolla sinne sisäpäin, niin vittu, viilsin samalla mun sormen. Tyrkkäs saatana niinku siihen, mä olin verran. Mä ajattelin, että no ei, se vähän ehkä vaan vuota, mutta sit mä katsoin, että mulla oli äsken sormi ihan veressä, niin piti... ihan laittaa laastari siihen. Herkimmät, mun pitää varmaan laittaa varoitus tuohon, niin... johonkin väliin sit jotkut herkimmät ihmiset, niin tota... peittää korvansa tai jotain. Tai sit me teen kaksi eri versiota tästä osasta, että niin... Että niin me peitän ton niinku jollain jutulla niinku ton kohan, mitä me selostinkin, niin jollain. Tai sitten niin... Ja sitten niin teen sen ihan aidon version. Mitä kattoo? Sitten rush. Noin. Sain taas sen yhden kirjaimisen lisää. Ai se rotta häviiskin siitä. No ei haittaa yhtä. Piikkejä. Itse noin taita... No yks kuti riittää mun se turha meidän lataa tota... Megapasteri. Noita varten on ehkä ihan hyvä. Niin kun se tulee aina vaistumaan, kun niin näin, missä tää niinku pystyy, tää megapasteri pystyy lataamaan. Tulee aina vaistumaan, jos kaiken aikaa ladattu sitä ja sit ampuu, kun sit näyttää. Niin, ai niin joo. Me unohdin tän veijari kokonaan. Ja Charge Man ois heikko tulee B-Stoneille. Mutta,
Kun se, niin, kun se kun ampuu, se pyörii silleen jännästi. Se voi mennä osittain ohi. Niin... Sen takia me itse... Ja se kun tekee ton, niin... Sitä ei pysty vahingoittamaan. Ja silloin kun se myös tekee ton ryntäysjutun, niin... Silloinkaan ei pysty vahingoittamaan sitä. Tuo vaan, tuota, noita pitää varoa noita... Juttu, mitä se tiputtaa. Oi perkele. Noin. Meni vähän hankalammin, mutta en kyllä ihan täysin herseellä kyllä lähtenyt tappeletta vastaan. You got George kick. Ja siinä on taas 4 tyyppiä selätetty, niin tota, ensi kerralla jatketaan eteenpäin. Samppa kiittää, se on moro.